Näillä rahoilla sinä huolehdit sen, että se kirottu tie kiertää tämän kartan. Vai niin? Ja mahtaako appiukolla olla minkäännäköistä aavistusta tai näkemystä siitä, että mitenkä tämmönen pikkumutka saatana aikaiseksi? No kai nämä sinunkin kotikylän virkamiehet rahan päälle ymmärtää. Ei käy. Ja miksei käy? No siksi ei käy, että eikös tämä tämmönen virkamiesten voitelu ole justiin lakin kiertämistä? Laki nyt kieltää mitä tahansa. Pääasia, että tie kurvaa. Ja jollei kurvaa, niin rahat takaisin. Ajaha. Ja jos kurvaa, niin hyvä on niinkö? Justiin. Aha, missä nimi piti panna? Tuohon. Just. Tästä tuli nyt kallis mutka. Kyllä tämä kartano sen arvone on. Niin, toisaalta. Hei! Sinäkö se olit? Minä säikähtin, että nimismies. On sulla laitteet, isukki. Maattoman on koitettava kaikenlaista. Niin. Enkä minä tee tätä kuin omaan käyttöön ja tarjottavaksi. No kuulepa, kun siitä tulikin justi oikeastaan puhumaan sulle, kun katsopa, isukki, kun huomenna on kartanolla siis nämä suuret kesätapahtumat. Niin et sinä viitis omalta osaltasi tulla pikkusen avittamaan sen lautakunnan pehmittämisessä. Tietysti. Pikku ohi elppiä tarttisin siihen. Ja sit on toinen asia. Tässä olisi 2 miljoonaa. Voisitko mahdollisesti säilyttää niitä jonkin aikaa tykönässä? Minulla ne säilyy yhtä hyvin kuin pankissa. Hyvä. Se Uuno tyri taas kaiken. Nyt ei ole muuta pelastusta kuin myydä tää kartano ja äkkiä. Mistä vaan löytyisi sellainen hölmö, joka ostaisi tämän? Kuulinko minä oikein? Että johtaja olisi jo myymässä tätä tilaa. Kuulit. Ja halvalla. Niin, mutta minkä takia? Parempi saada edes jotain takaisin, kun että menettää kaikki. Minä sen voisin vaikka ostaakin. Te! Ja millä rahalla? Ei se pontikan keitto ja myynti tai olla sentään niin tuottosa. Sitä minä en myykään. Mutta aina sitä meikäläisellä yhten kartanon hinta on sukan varressa. Paljonko se johtaja tästä haluaa? Sama mitä itse maksan. 2 miljoonaa. Jokos loksahti leuvat auki. Kyllä, ja sukavarsi kanssa. Ei kun kauppakirjoja tekemään. Just niin. Elisabeth, soita taksipia. Tämä kauppa on tehtävä äkkiä, ettei se äly, että on ostamassa valtatien pohjaa. Kyllä tuo turhapurojen suku on sentään kauttaaltaan tyhmää. No ei voi olla oikein pettää vanhaa miestä tuolla lailla. Ehdottomasti on. Eikö sitä sanassakin sanota, että poikien pahat teot kostetaan niiden isille? Ja kyllä se Uuno on kupannut minua sen verran aina vuosina, että on ihan oikein kiskoon niitä vähän suvulta takaisin. Missä rahat? Mitkä rahat? No ne rahat. Mitkä minä annoin valtuuston voitelemista varten, että tie kiertää kartanon. Ai, mikäli meikäläisen muistii nyt täydellisesti heitä häränpyllyä, niin sopimus on kuullut niin, että mikäli tie siis kiertää kartanon, niin meikäläinen ikään kuin saa pitää rahat. Ja mikäli meikäläisen muistii taas ihan täysin petä, niin teikäläinen piti oikein viivotinta, kun ministeri piti linjan kartanon yli. Ei, teikäläisen muisti ei petä, mutta näkö tuntuu pettävä pahan kerran. Ja miten, jos saa luvan kysyä? No apiukko on hyvä ja kysy vaan. Siten pettää siis näkö, että kun ministeri veti sen viivan, niin meikäläinen piti viivotinta ja peukaloa tällä lailla, että kun viiva vetettiin, niin tuli tämmönen mutka, että se ikään kuin tie kiertää siis kartana. Ei voi olla totta. On totta. Missä se isäs on? Tuntuu menevän renkituvalle päin. Mutta... Jos apiukko etsii siis tätä kauppakirjaa, niin se on kyllä meikäläisellä taskussa. Voi hyvänen aika. Sitähän taitetaan jolla yhtäkkiä niinku kartanoherra. Täytyypä ruveta orientoitumaan.